Mä vedän aina ihan itteni aktiivisesti. Ihan kiva lähteä. Ja näin lähti Pentti Soinin johdolla Keravan urheilijat omalle taipaleelleen tuonne 10 kilometrin matkalle. Ja Keravan jälkeen lähtee sitten punaisissa paidoissa Evijärven urheilijat. Jyrki Järvinen, Aimo Sironen, Jani Rintala, Jouko Lehtelä, Veli-Pekka Kujala, Matti Korpi, Mauri Hautala, Harri Alalahti, Antti Tähtinen, Jorma Ojala, Kari Aronen, Ossi